Milloin ihminen on aikuinen? Tässä varmaan pitäisi tietää, mikä on aikuinen. Tiettyyn osaan aikuisuuteen liittyvistä asioista mä toistaiseksi 38-vuotiaana vastaan, että ei koskaan ja toivon, että ei koskaan. Että niin kuin, tietyt asiat, mitä mä nuorena ja lapsena luulin aikuisuuteen liittyvän, niin ne ei koskaan tapahtunut. Että... Mä jotenkin ajattelin, että aikuisuuden myötä tulisi joku semmoinen, niin kylläpäs mä hikoilen, tota vakavuuden verho tai semmoinen niin esirippu, että kaikesta tulisi jotenkin tosi paljon totisempaa ja leikille ei olisi sijaa ja semmoinen niin lapsellinen pelleily loppuisi ja kaikki muu. Niin sitä ei ole onneksi tapahtunut. Ja jotakin muita semmoisia asioita, joita on jotenkin vaateltu, että ne liittyy nuoren ihmisen. Ei välttämättä edes habituksen, vaan silleen olemiseen. Miltä tuntuu olla nuori ihminen tai miltä tuntuu olla aikuinen, niin siinä on käsittänyt jotain, että siinä muuttuu jotain välissä tai se aikuisuus riisuu jotain pois. Niin onnekseni olen saanut huomata, että on paljon sellaista, mikä ei ole ikinä kadonnut tai eikä näytä iän myötä katoavan. Mutta en mä tiedä, liittyisikö se aikuisuus sitten johonkin vastuisiin. Mä en halua ajatella, että vastuisiin muista ihmisistä, koska silloin voisi kuulostaa siltä, että lapsen tekeminen olisi jotenkin vääjäämä, niin kuin välttämätöntä tai kuuluisi jotenkin ihmisyyteen. Mä en todellakaan ajattele, että lasten teko kuuluu ihmisyyteen jonain vaatimuksena tai asiana, niin kuin, että ei tiedä elämästä, jos ei ole saanut lapsia, tyyppisenä asiana. Niin mä en usko siihen, mutta tietenkin lasten kautta tulee tiettyä aikuisuuden tasoa, kun on vastuussa niin kuin sit yhtäkkiä muista ihmisistä itsensä lisäksi niin kuin uudella tavalla. Ja sitten esimerkiksi viime vuosi, kun mulla on ollut taloudellisesti tosi vaikeaa ja vuokria, vuokria on joutunut pelkäämään ja niin edelleen ja se niin kuin johtus oli seurausta periaatteessa siitä, että mä olin aikuisten töissä ja lopetin ne, koska mua ahisti niin sitten ehkä mä oon välillä kysynyt sitä itseltäni, niin mä nyt aikuisesti tai kuinka aikuinen mä oon, että mä elän elämää, jossa mä en tiedä, missä mun seuraavan kuukauden vuokra tulee, että onko tämä jotain niin kuin vastuutonta ja lapsellista, onko tämä toimintaa tai elämää, jota aikuinen ei saisi tai saisi elää. Niin siihen liittyviä niin kuin aikuisuuskysymyksiä on joutunut käsittelemään. Mutta varmasti kliseinen, mutta semmoinen vanha sanonta, että emme lopeta leikkimistä, koska kasvamme aikuiseksi, kasvamme aikuiseksi, koska lopetamme leikkimisen, niin siinä on kyllä varmasti paljon järkeä. Ja mä toivoisin, että meidän sukupolvet niin uudelleen määrittäisi sen aikuisen, että tuntuu selkeästi omissa vanhemmissa, että tai niin kuin meitä vanhemmissa sukupolvissa, että varsinkin vanhemmuuden kautta niissä oli joku vaatimus jotain niin kuin esittää semmoista niin kuin performatiivista aikuisuutta, että aikuisen pitää olla tietynlainen, niin mä toivoisin, että meidän sukupolvet ja varsinkin nuoremmat sukupolvet haistattaisiin piupaut sille, että minkälainen aikuisen pitää olla, että esimerkiksi vanhemman, mä ajattelin, että vanhemman tehtävä on tuottaa lapselleen turvallinen elinympäristö, ja siihen on miljoona tapaa, miten se voi tehdä, niin tai turvallisuuden tunne, niin siihen on miljoona tapaa, eikä ne tavat läheskään kaikki vaadi jotenkin semmoista näin aikuinen toimii käytöstä. Milloin ihminen on aikuinen, riippuu ihmisestä lienee vastaus. Jotkut toivottavasti ei koskaan.